on taas nostanut vettä. Niin kuin näkyy. Täällä on saakeli puolisääreen sohjoon. Toivottavasti Paavon tassut ei nyt sitten palellu. Täytyy vähän tarkkailla, jos alkaa niitä nostelee, niin käydä sitten viemässä se takaisin kotiin. Morjesta vaan. Nyt mennään katiskalle. Nyt on ensimmäinen kerta, nyt mulla on vähän odotuksia jo, että nyt siellä pitäisi olla jotakin. Nyt ollaan niin liki Heikin päivää ja Heikin päivänä kuulemma saa jo puolen keittoa. Niin meillä päin sanotaan, niin nyt on vähän odotuksia jo, että voisi tulla jotakin. Katsotaan. Keli on lauhtunut, 6 astetta on pakkassa tällä hetkellä, mutta vähän tuulen. On vähän viileän olosta, mutta lunta on tullut nyt taas tosi paljon lisää. Täällä on lunta varmaan 20 senttiä täällä jäällä. Ainakin paikotelle hemmetin raskas kulkee. Nyt oli viikonloppuna oikein semmoinen made-myräkkä vielä, kun sanotaan, että made kulkee. Tai on aktiivinen semmoisella myräkällä. Niin nyt oli viikonloppuna vielä sellainenkin. Niin senkin puolesta pitäisi olla saalista. Huhhuh. Hengästyttää. Mä tiedän, että täällä on näin paljon tätä lunta täällä jäällä. No, eipä mitään. Katsellaan katiskalla. Ja täällä puhaltaa tuuli nyt ihan tosissaan. Olisin tiennyt tämän, niin olisin pistänyt kyllä vähän enemmän vaatetta päälle. Ei tohon rantaan osunut yhtään tämä tuuli. Siinä ei tiennyt yhtään, että tuuli. Se ei niinku hiukkaakaan. Siinä oli ihan tyven. Täällä kyllä puhaltaa ihan kunnolla. Jaha, katsotaas paljonko on jäätynyt. No ei paha. Tuommoinen 5 senttiä vaikka. Oli aika kovia pakkasia, mutta ehti tulee onneksi sitä lunta tuohon päälle, joka reilusti. Niin se on sitten vähän eristänyt tuota avantoa. Älä Paavo unohda keppiäs. Se keppi. Siellä. Kato, ettei unohdu. Ne varmaan haisee vielä näkkileivän murruset tuossa maassa, niin Paavo haistaa ne. Huhhuh. On kova homma.
Tän viime kerrasta vähän koittaa suurentaa tätä, kun viimein tuo avanto oli vähän ahdas. Huh. Taisi tulla rusakon paskakikkari. Mitä? Taas vähän vie tuosta yhdestä reunasta. Noniin. Mitä? No on siinä keppi. Hyvä. No niin. On vesi taas korkealla, kun on naru näin kireellä. Yksi nätti ahven, muutama kiiski ja yksi särki. Ne saa jäädä sinne vielä syötiksi. Jos mä ihan rehellinen oon, niin mun tekisi mieli vähän muuttaa tämän katiskan paikkaa, mutta
en tiedä, pitää miettiä. Pitää miettiä. Aikaisemmin kävi niin joskus silloin. Oli hiukan tuossa eri kohdassa katiska, niin just silloin, kun sillä reissulla, kun menin sitä niinku paikkaa muuttamaan, niin silloinhan siellä oli 3 marjetta sillä kokemiskerralla. Että katsotaan, ehkä sinne pitäisi koittaa pistää niitä jotakin valkoisesta muovista, niitä houkuttimia. Tai jotain muuta vastaavaa. Niksiä kokeilla vielä. Mutta nyt seuraavalle katiskalle. Kylmä on. Kylmä on. Paavo, väistäs vähän. Mä en sitä keppiä nyt siihen jätä. Ja keppi pois. Jaha, et antanutkaan vai? Annaks mulle se? Anna mulle. Ei sitä heitetä. Jaha, nyt saadaan seuraa ilmeisesti. Älä hauku! Yhden mateen tänä talvena saanut. Tästä. Hyvin on saatu, kun on tästä kohtaa saanut. Jaa. Joo, siinä kävi vastarannan isäntä. Kans kova kalamies ja moitti vähän mun marjapaikkoja. Kysyi, että onko tullut kalaa. Mä sanoin, että oon mä tästä yhden mateen saanut.
On kuulemma sekin piru hyvin, jos tästä kohtaa on yhden saanut. Mutta niin kuin mä oon kertonutkin, niin tuo, nämä on uusia paikkoja mulle edelleenkin. Ja varsinkin Mateen katiskakalastus, niin ei ole mitenkään hirveä tuttua hommaa. Niin. Koitetaan tämä talvi näistä paikoista ja jos ei rupee tulemaan, niin vaihdetaan sitten ensi vuonna uuteen paikkaan. Nyt on sohjo pois sen verran, että saadaan varmaan sieltä katiska ylös. Juu, hän meinas, että on hyvin, jos tästä on yhdenkin saanut. Jaahas, Paavo. Katsotaan, onko meidän paikka niin huono, kun mainostettiin. Ja se taitaa olla. Kaksi pientä ahventa. Muutan sitä sen verran, että pistän sen eri päin tähän. Pitää tosiaan katsoa, että jos tänne saisi semmoset joku valkoiset muovit vähän houkuttelemaan, nyt jo kutuaika alkaa lähestyä. Niin. Ja täytyy nyt vielä miettiä sitäkin, että josko tuota paikkaa vähän vaihtas. Vielä ehtis kyllä. Ennen kuin oikein sesonkin alkaa. Mutta tämmöset touhut tällä kertaa. Ensi kerralla taas jotakin muuta. Pysykähän kanavalla.